Ihan oikeasti. Kun mä huomaan sut, sä oot todella komea. Mutta kun sä esittelet mut muille, niin sä käyttäydyt niin oudosti. Mitä voi kuvitella? Siis oikeesti sä poltat tupakkaa muitten kaa. Ja musta voi luoja. Siis niinku ihan oikeasti en ymmärrä, miksi käyttäydyt niin oikeasti. Voi luoja. Siis voi pojat. Sä ollut ihan kun joo, me suudellaan autossa. Et, miksi mun pitää nousta? Siellä varas, jonka sä oot sitonut ja se on siellä autossa kiinni ja mä ihmettelen siis sitä. Siis niin ihan oikeasti. No kun sä huomaat lisää, että tämä tapahtuu, niin miksi sä oot tommonen? Poltat tupakkaa ja ihan kaikkea mitä vaan. En mä ymmärrä. En ymmärrä. En ymmärrä, miksi käyttäydyt noin vain. En tiedä, mistä tämä johtuu. Ehkä voi pojat sunkaan. Siis oikeesti.